Fuelator on automaattinen tankkausjärjestelmä polttoöljyä käyttäville koneille. Se tekee tankkauksesta helppoa. Työnnetään pikaliitin kiinni koneeseen asennettuun tankkiyksikköön ja painetaan nappia. Fuelatorin ansiosta mikä tahansa kone voidaan tankata turvallisesti maan tasolta ilman kiipeämistä. Tankin korkin avaaminen on aina riski. Aukkoon putoaa helposti korkkiin kertynyttä likaa, lunta, vettä ja hienojakoista pölyä, jotka voivat vaurioittaa moottoria. Flat Face-liittimen ansiosta polttoainelinja on täysin suljettu. Haitaritiiviste sopii useimpiin nousuputkiin ja paksut kanavistot sekä huohotin takaavat nopean virtauksen. Käynnistetään tankkaus. Fuelator ohjaa tilatankkisi pumpun päälle ja polttoaine alkaa virrata koneeseen. Kun koneen tankki on täysi, Fuelator pysäyttää polttoainepumpun viipymättä automaattisesti. Tämä estää polttoaineen vuotamisen yli sekä ehkäisee pumpun rikkoontumista. Pikaliittimen mallin ansiosta polttoainetta ei valu maahan, kun letkun irrottaa tankkauksen jälkeen. Fuelator-järjestelmä ehkäisee laiterikkoja, tehden samalla tankkauksesta helppoa, nopeaa, puhdasta ja turvallista. Fuelator-järjestelmän pikaliitin voidaan asentaa myös polttoainepistooliin, jolloin tankkaus onnistuu kätevästi kanistereihin ja siirtosäiliöihin. Yhteistyössä Nuivain Oy. Kiinnostuitko? Ota yhteyttä.